Hyvät katsojat ja kuulijat, esitykseni aiheena on Mannerheim ja Heiriks sodan johtajina 1939-1945. Tämä esitys perustuu lähinnä kirjaan, joka ilmestyi viime syksynä, Mannerheim ja Heiriks, marsalkka ja hänen kenraalinsa. Pidän tätä siten, että näytän paljon kuvia ja siinä on myös tekstejä ja etenen kuitenkin melko reipasta vauhtia. Niitähän voi videolta tarkistaa tai kirjasta, mitä siellä sitten tarkemmin ehkä sanotaan. Tämä kirja Mannerheimista ja Heiriksistä päättää kuuden kirjan sarjan, joka alkoi paljolti presidentti Mauno Koiviston ansiosta, kun olin hänen avustajana vuodesta 1999 aina noin vuoteen 2010 hänen kirjahankkeissaan. Hän jatkuvasti otti puheeksi sen, että mitä siellä oikein sodan aikana päätettiin, missäkin vaiheessa, kun sitä ei tahdo kirjallisuudesta kunnolla saada selville. Ja hän ei ollut tyytyväinen tutkimusten tasoon, että siellä edelleen salataan asioita, eikä välttämättä haluta käsitellä olennaisia asioita. Miksi Suomi lähti Saksan mukana hyökkäykseen kesällä 1941? Miksi ja missä olosuhteissa tuli päätös Itä-Karjalan valtauksesta? Hänkin oli pikakiväärimiehenä siellä sitten Karhumäessä. Ja miten tästä sitten lopun perin päästiin irti? Se on hyvin monivaiheinen tarina ollut. Ja lupasin hänelle, että kun on sopiva tilaisuus, niin ryhdyn tutkimaan näitä asioita. Ensimmäinen kirja tästä kokonaisuudesta valmistui 2013. Mannerheimin ja Rytin vaikeat valinnat. Se käsittelee Suomen johdon ratkaisuja jatkosodan käännekohdassa. Ja tarkoitan tällä sitä vaihetta, kun Saksa oli kokenut tappioita Stalingradissa ja Suomen valtiojohto ja sotilasjohto totesivat, että Saksa on häviämässä sodan. Miten Suomi pääsee nyt sitten sodasta irti? Miten ylimalkaan jäädään henkiin, kun ollaan joutumassa häviävälle puolelle? Sitten sen jatko, miten Suomi irtautui sodasta 1944 ja miten päästiin Pariisin rauhansopimukseen 1947, on käsitelty kirjassa Paasikiven Suomi suurvaltojen puristuksessa 1944-1947. Tässä yhteydessä perehdyin hyvinkin laajasti kenraali Erfurtin päiväkirjoihin. Hän oli Saksan yhteysupseerina jatkosodan aikana Suomen päämajassa. Ja totesin, että on aivan erityisen kiinnostavaa, mitä hän alkuvaiheista kertoi, siis tapahtumista kesäkuussa 1941 ja sitten siitä eteenpäin. Jo aikaisemmin oli julkaistu hänen päiväkirjansa vuodelta 1944, mutta silloin 1950-luvulla ja 60-luvulla ei katsottu vielä mahdolliseksi julkaista tätä materiaalia, mikä kertoi juuri Suomen liittymisestä Saksan mukaan sotaan kesällä 1941. Ja tästä tein kirjan Saksan kenraali Suomen päämajassa vuonna 1941 ja siihen hyvin laajan johdannon, että mitä tiedetään tuosta vaiheesta. Valdemar Erfurt kirjoitti päiväkirjat sitten myös vasemmansodan ajoilta. Kaikkiaan hänen päiväkirja-aineistonsa on 1070 sivua konekirjoitettuna säilytettynä tuolla kansallisarkistossa. Ja tämän jälkeen vielä sitten viime syksynä tai toissa syksynä, kun oli tullut 80 vuotta toisen maailmansodan alkamisesta ja Suomen joutumisesta talvisotaan, teimme
professori Eino Murtorinteen kanssa kirjan Hitlerin ja Stalinin kaupankäynti Suomesta 1939-40. Ja näin sitten tämä sarja päättyy ylimmän johdon tarkasteluun, mutta sitä ennen haluan kertoa muutaman sanan tästä Mannerheimin kirjallisuudesta. Sitähän on vaikka kuinka paljon, enkä käy sitä millään lailla tässä esittelemään lähemmin. Poimin vain englantilaisprofessori Screenin kirjan Mannerheimista, joka näkyy tässä, sen erinomainen kansikuva, koska se kansikuva jo kertoo hyvin olennaisen asian, kuinka Mannerheimia on totuttu lähestymään ja kuinka hänet on nähty. Häntä on katsottu ratsastajapatsaana korkealla jalustalla ja on ollut hyvin vaikea päästä sinne patsaan sisään selvittämään, mitä Mannerheim todella ajatteli ja missä olosuhteissa hän teki päätöksiään. Hän osasi hyvin tarkkaan myös salata todelliset ajatuksensa. Mannerheimin tausta venäläisenä kenraalina näkyy tässä kuvassa. Hänhän aloitti sotilasuransa jo 1887 Venäjän armeijassa ja palveli siellä 30 vuotta. Kesällä 2016 Pietariin hänen vanhan kasarminsa seinälle kiinnitettiin tällainen laatta tai reliefi, jossa mainitaan hänen palveluksen aikansa Venäjän armeijassa. Sen paljasti presidentti Putinin läheinen avustaja Sergei Ivanov, mutta ihmiset Pietarissa eivät hyväksyneet ollenkaan tätä muistolaattaa. Tarkoitan nyt vanhempaa väkeä, nuorempi väki ei varmaan tiennyt koko asiasta mitään. Ja olivat sitä mieltä, että ei ole sopivaa Leningradin piiritykseen osallistuneen Mannerheimin kunniaksi tällaista muistolaattaa pitää siellä seinällä. Ja niinpä sitä töhrittiin ja jouduttiin asettamaan siihen sitten poliisivartio. Kävin kuvaamassa syyskuun alussa 2016 tämän patsaan muutama päivän ennen kuin se sitten poistettiin, koska ei paikallinen väestö ei sitä hyväksynyt. Tämä vaan muistuttaa, että kuinka vaikeita asioita kohtaamme edelleen tästä viime sotienkin ajan historiasta puolin ja toisin. Totta kai Suomessa on ihan sama tilanne monen asian suhteen. Kenraali Heinrichs, jota myöhemmin tässä käsittelen lähemmin vielä, toimi Mannerheimin läheisimpänä avustajana sotien aikana. Ja hän sitten 50-luvun lopulla teki kaksiosaisen kirjan Mannerheimista nimenomaan sotilasjohtajana Mannerheim Suomen kohtaloissa. Ensimmäinen osa käsitteli aikaa 1918 ja sitten 19 ja toinen osa viime sotien aikaa. Tämä on erinomainen esitys Mannerheimin toiminnasta, mutta se on luonnollisesti tehty jo aika vanhalla lähdeaineistolla. Ja sitten tuohon aikaan Heinrichs ei suinkaan halunnut käsitellä kaikkia arkoja asioita, mitä Mannerheimin toimintaan liittyi. Heinrichsistä itsestäänsä on tehty aika vähän tutkimusta tai yleensäkin häntä käsitelty kirjallisuudessa. Martti Turtolan elämäkerta ilmestyi jo 1988 ja sen jälkeen ei aihetta juuri ole käsitelty. Tässä kirjassa hänen koko uraansa käsitellään kokonaisuutena ja tämän jälkeen on tietysti tullut jo aika paljon uutta materiaalia, jota nyt olen itse käyttänyt sitä hyväksi tässä uudemmassa kirjassa ja keskittynyt erityisesti toimintaan sodan johtajana. Mannerheimin toiminnasta
puolustusneuvoston puheenjohtajana 1930-luvulla on erinomainen esitys. Kari Selenin kirja, joka ilmestyi 1980. Olen käyttänyt paljon sitä lähdeaineistona ja sitten sain lisäksi Seleniltä vielä taustamateriaalia tähän uuteen kirjaan noista vaiheista juuri ennen kuin Suomi joutui talvisotaan. Palaan siihen vielä kohta. Aivan uuttakin materiaalia tulee koko ajan käyttöön taikka luettavaksi. Poimin tästä vain J.K. Paasikiven talvisodan päiväkirjan, joka on vuosi sitten ilmestynyt internettiin luettavaksi. Sehän ei poikkea sinänsä paljonkaan Paasikiven muistelemista tuolta ajalta, jota on käytetty paljon lähteistönä, koska ne perustuvat hyvin tarkkaan hänen muistiinpanoihinsa. Mutta tässä on paljon sitten vielä yksityiskohtia ja uusia painotuksiakin luettavana. Sitten lähden käsittelemään Mannerheimin ja Heiriksin toimintaa sodanjohtajana siitä tilanteesta, kun toisen maailmansodan lähtölaskenta itse asiassa tapahtui syyskuussa 1938. Ja siitä on tämä kuuluisa kuva Münchenin sopimuksen teosta. Tässä tilaisuudessahan läntisten suurvaltojen johtajat, Englannin pääministeri ja Ranskan pääministeri yhdessä Hitlerin ja Italian johtaja Mussolinin kanssa päättivät liittää Tšekkoslovakiasta niin sanotut sudeettialueet, eli saksalaisten asuttamat alueet, Saksan valtakuntaan, koska Hitler oli uhannut muuten ottaa ne sodalla. Tässä vaiheessa siis alkoi Tšekkoslovakian palottelu. Ja monet muutkin itäisen Keski-Euroopan rajat joutuivat sitten kovaan liikkeeseen. Suomen kannalta tämä meriti sitä, että erityisesti Neuvostoliiton johtaja Josef Stalin havahtui huomaamaan, että jos tämä joukko pystyy hyvin nopeasti tekemään sopimuksen Tšekkoslovakian palottelemisesta, niin nehän voivat kääntyä yhtä lailla nopeasti Neuvostoliittoa vastaan. Ja hän aloitti länsirajojen suojaamisen hyvinkin aktiivisilla toimenpiteillä. Samoin tästä on todettava, että Yhdysvallat ei tuossa vaiheessa puuttunut millään lailla Euroopan toimintoihin, vaikka Yhdysvallat oli ensimmäisen maailmansodan jälkeen ollut myöten vaikuttamassa juuri Tšekkoslovakian valtion perustamiseen. Euroopan kartta sitten seuraavana kesänä 1939 oli jo kokenut muutoksia Saksan itäpuolella. Ja seuraavaksi huomio kiintyi Puolaan. Saksa vaati siellä Danzigin kaupungin liittämistä Saksaan ja liikennekäytävää varsinaisen valtakunnan ja Itä-Prussin välille. Tässä vaiheessa Ison-Britannian ja Ranskan johto neuvotteli Stalinin kanssa, Neuvostoliiton hallituksen kanssa Moskovassa. Tarkoitus oli muodostaa laaja liittokunta Saksaa vastaan. Siitä ei sitten lopun perin kuitenkaan tullut mitään, koska eivät päässeet kunnolla sopimukseen siitä, että miten Saksaa vastaan sitten sotavoimia tarvittaessa todella käytettäisiin. Mutta sen sijaan Hitler, joka suunnitteli jo hyökkäystä Puolaan, pääsi hyvinkin nopeasti sopimukseen Josef Stalinin kanssa. Ja yllättäen sopimukseen, kun otetaan huomioon, että Neuvostoliitto ja Saksa olivat olleet ideologialtaan aivan vastakkaisia ja yleisesti odotettiin, että niiden välillä syntyy yhteenotto. 23. päivä elokuuta 1939 Hitler ja Stalinin
onnistui päästä sopimukseen etupiirien määrittämisestä. Tässä on, kun oli kulunut 80 vuotta, niin saksalaisen uutistoimiston teksti siitä Hitler-Stalin paktista, Hitlerin ja Stalinin sopimuksesta, jota Suomessa monet virheellisesti nimittävät edelleen Molotovin ja Ribbentropin sopimuksi, vaikka nämä ulkoministerit olivat vain allekirjoittajia johtajiensa puolesta. Suomelle ei kerrottu sisältöä, mitä siis sopimuksen salainen lisäpöytäkirja sisälsi, ja siitä tuli hyvin ristiriitaisia tietoja. Vasta vähitellen valkeni, mitä se käytännössä tarkoittaa, kun Saksa aloitti hyökkäyksen sitten ensimmäinen päivä syyskuuta Puolaan, ja Neuvostoliitto 3 viikon päästä liittyi omalta suunnaltaan siihen ja miehitti sopimuksessa määritetyt Itä-Puolan alueet. Tässä vaiheessa Suomessa kyllä seurattiin jo uhkaavia merkkejä, mitä tuolta Keski-Euroopan suunnalta oli tulossa näkyville. Ja Suomessa Karjalan kannaksella pidettiin suuret sotaharjoitukset elokuun alkupäivinä 1939. Sen päättäjäisparaatista on tämä kuva, jossa silloinen puolustusneuvoston puheenjohtaja sotamarsalkka Mannerheim ottaa vastaan paraatijoukkojen ohimarssin. Hänen takanaan on sotaväen päällikkö kenraaliluutnantti Österman. Ja käsilipassa näkyy Viipurissa toimineen armeijakunnan komentaja kenraaliluutnantti Hugo Österman. Tämä näyttää hyvin aurinkoiselta tämä kuva, ja kesähän oli lämmin, kaunis, ja Suomessa odotettiin myös jo seuraavan vuoden olympialaisia. Talous oli hyvässä kunnossa, mutta taustalla oli vakavia ristiriitoja jo Mannerheimin ja hallituksen välillä. Mannerheim oli kesäkuussa anonut eroa tyytymättömänä hallituksen toimintaan. Sitä ei sitten lopun perin myönnetty hänelle, koska presidentti Kallio ja Tukholmassa lähettiläänä toiminut J.K. Paasikivi onnistuivat puhumaan Mannerheimin jatkamaan edelleen puolustusneuvoston puheenjohtajana. Mutta eihän tämä riita tai erimielisyys sitä mihinkään kadonnut, vaan se tuli sitten muutaman viikon päästä uudelleen esille. Tätä tilanteen kireyttä Mannerheimin ja poliittisen johdon välillä kuvastaa hyvin ministeri Väinö Tannerin kirje presidentti Kalliolle ja valtioneuvos Paasikivelle heinäkuussa. Hän toteaa siinä, että Mannerheim näyttää kopioivan ryssäläisten kenraalien tapoja, jotka vastaisia tappioita peläten ajoissa hankkivat syntipukkeja pelastaakseen itsensä. Minun on vähitellen syöpynyt se käsitys, että hän on päästettävä menemään. Hän on menettänyt hermonsa, ja aina kun jotakin maailmassa tapahtuu, hän poissa tasapainosta se esittää vaatimuksia. Tässä Tanner lähinnä tarjotti edellisenä syksynä Münchenin kokouksen aikaan, sen Tsekkoslovakian kriisin aikaan, Mannerheimin vaatimuksia liikekannallepanosta ja Ahvenanmaan puolustuksen vahvistamisesta, kun Saksan ja Neuvostoliiton laivastot liikehtivät Itämerellä. Mannerheimillä oli kriisejä, ja poimin näistä 3 vakavinta sodanaikaista kriisiä. Marraskuu 1939 ja sitten maaliskuu 1940 talvisodan loppuvaihe. Ja ehkä kaikkein vakavin lopun perin kesäkuu 1944, kun puna-armeijan hyökkäys pääsi pahasti yllättämään päämajan. Marraskuussa 1939 hän oli jo Suomen neuvottelut Moskovassa käynnissä, ja ne olivat katkenneet, jolloin Mannerheim anoi eroa puolustusvoimain komentajan ja myöskin sodanajan ylipäällikön tehtävästä. Hänet oli nimitetty muutama viikkoa aikaisemmin väliaikaisesti puolustusvoimain komentajaksi. Ja presidentti Kallio sen salaisesti jo hyväksyi. Aloitettiin valmistelut kenraaliluutnantti Östermanin nimittämiseksi Mannerheimin seuraajaksi.
mutta sodan alkaminen 30. päivä marraskuuta sitten keskeytti tämän tehtävien luovutuksen ja Mannerheim otti vastaan ylipäällikkyyden. Tässä taustalla, tässä hyvinkin vakavassa riidassa, jota kuitenkin pidettiin erittäin tarkoin salassa ja myös jälkeenpäin siitä ei mielellään puhuttu, ja vieläkin on vaikea löytää kirjallisuudesta mitään tarkempaa selvitystä, mitä silloin oikein tapahtui. Niin siinä oli kysymys todella vakavasta poliittisesta erimielisyydestä, joka syntyi siitä, että miten suhtautua Neuvostoliiton rajantarkistusvaatimuksiin Karjalan kannaksella. Ja Mannerheim kuitenkin paljasti ensimmäisen kerran julkisuuteen muistelmissaan, että mitä mieltä hän oli asiasta. Ja hän totesi keskustelleensa jo keväällä 1939 ulkoministeri Herkon kanssa, mutta ei onnistunut taivuttamaan häntä myönnytyksiin. Sitten muistelmien teksti jatkuu. Kävin myös tasavallan presidentin ja pääministeri Kajanderin luona henkilökohtaisesti esittämässä näkökohtiani. Huomautin, että saarista ei ollut mitään hyötyä, kun ne oli neutraloitu, meillä ei ollut mahdollisuuksia puolustaa niitä. Sitten menin vielä pidemmälle. Huomautin, että Suomen olisi edullista tarjoutua siirtämään Pietaria lähinnä olevaa rajalinjaa kunnollista korvausta vastaan muutamia peninkulmia lähemmäksi Viipuria, siis muutama 10 kilometriä Viipuriin päin. Ja tämähän oli se neuvottelujen pääasia, johon suomalaisneuvottelijat lähtivät, ja siinä Paasikivi vastasi näiden neuvottelujen käymisestä Suomen hallituksen puolesta. Ja heti avajaisistunnossa Paasikivi merkitsi muistiin Stalinin puheenvuoron, kun hän muistutti vuodesta 1919, kuinka englantilainen laivasto-osasto Suomen alueelta hyökkäsi silloin Kronstadtin satamaan upottamaan venäläisiä laivoja. Haluamme tehdä sellaiset yllätykset tulevaisuudessa mahdottomiksi, sanoi Stalin. Paasikivihän oli jo hieman yllättynyt siitä, että Stalin itse ryhtyi noita neuvotteluja johtamaan. Semmoista ei ollut tapahtunut koskaan, eikä sen jälkeenkään tiedetä juuri tapahtuneen, että Stalin olisi niin monta neuvottelua henkilökohtaisesti johtanut jonkun ulkomaan kanssa. Suomea käsiteltiin siis aivan eri tavalla kuin Baltian maita, joille vain yksinkertaisesti saneltiin uhkavaatimus, että luovuttakaa tukikohtia Puna-armeijalle ja Itämeren laivastolle tai teille käy huonosti. Stalin totesi sitten, että maantieteelle me emme voi mitään, ettekä te voi sille mitään. Ja selitti vielä, että ei hän Suomea pelännyt, vaan sitä, että Suomi voisi antaa alueensa Englannin tai Saksan käyttöön hyökkäykseen Neuvostoliittoa vastaan. Vasta myöhemmin, itse asiassa ihan muutama vuosi sitten, on saatu tietoa, että mikä oli Neuvostoliiton päämäärä noissa neuvotteluissa syksyllä 1939. Siitähän Stalin antoi Paasikiven mukaan Helsinkiin vietäväksi kyllä kirjallisen muistion. Ja siinä todettiin suunnilleen samat asiat, jotka nyt ovat paljastuneet sitten, että ne olivat myöskin siellä ylijohdon hyväksymä neuvottelujen päämäärä ja sitten mitä vaatimuksia esitetään. Eli päämääräksi asetettiin Leningradin turvallisuuden varmistaminen ja varmuus siitä, että Suomi pysyy jatkossa vakaasti ystävällismielisissä suhteissa Neuvostoliiton kanssa ja suomalaiden rannat pysyvät turvassa vihollisen hyökkäyksiltä. Ja siihen sitten liittyy vaatimus siirtää rajaa Leningradin edustalta kauemmaksi. Pieni rajan tarkistus Petsamossa Kalastajan saarennolla. Tämä ei muodostunut miksikään riitakysymyksiin lopun perin. Mutta sen sijaan kaikkein pahin oli vaatimus tukikohdan saamisesta Suomenlahden suulta.
tarkemmin sanottuna Hangon vuokraaminen 30 vuodeksi ja Suomenlahden ulkosaarten luovutus. Niistä ei tosin ehkä sitten lopun perin olisi riitaa pahasti syntynyt. Rajan siirto Koiviston kauppalan ja sataman eteläreunan kohdalta niin sanottu Lipolan mutkaan alue korvauksia vastaan tuolta itärajan takaa Repolan ja Parajärven kunnasta. Tässä vaiheessa Suomen puolustusvoimat oli jo saatettu taisteluvalmiuteen ja kenttäarmeija ryhmitetty Karjalan kannakselle ja Laatokan Karjolaan. Tässä näkyy pääasema, jota myöhemmin ryhdyttiin sanomaan Mannerheim-linjaksi. Nuo Stalinin vaatimat tai tuohon neuvotteluihin esittämät rajankorjaukset, ne olisivat olleet tuossa tuon pääaseman eteläpuolella lukuun ottamatta ihan pientä mutkaa tuolla Koiviston Muurilan suunnalla. Ja kartalle piirrettynä Stalinin vaatimukset olivat tässä näkyvät, kuten ne on Kari Selenin kirjasta poimittu. Ja Suomen sotilasjohto tarkoittaa Mannerheimia ja yleisökunnan päällikköä kenraaliluotti Össiä, oli taipuvainen suostumaan näihin rajakorjauksiin jossakin määrin. Ja perustenahan oli se, että ne eivät ratkaisevasti vaarantaisi Suomen puolustusta, sillä pääasemahan oli kuitenkin sitten tuon mahdollisen uuden rajan pohjoispuolella edelleen. Hallitus ei tähän suostunut, vaan esitti hyvin pientä rajatarjousta tuolla Terijoen Kuokkalan alueella. Myöhemmin sitten hieman siihen vielä lisää, mutta se ei enää sitten neuvotteluissa tullut käsittelyyn, koska kompromissia ei syntynyt. Enkä nyt ryhdy pohtimaan sitä, että olisiko kompromissi ollut mahdollista saada aikaan, todennäköisesti olisi, mutta sen sijaan totean, että Mannerheim vaati ehdottomasti hallitusta, että neuvotteluja on jatkettava, niitä ei saa päästä katkeamaan ja on pyrittävä hakemaan kompromissi näiden ehdotusten välillä. Ja hänellä taustalla oli tietenkin käsitys siitä, että jos ei niihin suostuta, niin Neuvostoliitto saattaa aloittaa sodan. Paasikivi ja Tanner palasivat sitten 7. kokouksen jälkeen Helsinkiin 15. päivä marraskuuta raportoi hallitukselle, jonka mielestä ei kuitenkaan ollut mitään erityisen sodan uhkaa olemassa. Ja siinä hallituksen tukena oli Päämajan tiedustelun raportti, jossa todettiin, että ei ole odotettavissa, että Neuvostoliitto hyökkää lähikuukausina. Kuitenkin nykyisin tiedetään, ja tämä on vähän aikaa ollut jo paljastunut Moskovan arkistoista, että Stalin piti täsmälleen samana päivänä ratkaisevan kokouksen peräti 7 tuntia, ja sen jälkeen määräsi asevoimat nopeasti valmistelemaan hyökkäystä Suomeen. Olihan joukkoja keskitetty jo puolin ja toisin useita viikkoja, mutta nyt hän määräsi sitten todella hyökkäysvalmistelut aloitettavaksi. Ja lähetti puoluejohtaja Zdanovin ja Leningradin sotilaspiirin päällikön Meretskovin Karjalan kannakselle tarkastamaan joukkoja. Ja kun Mannerheim ei saanut esitystään läpi hallituksen kanssa, hän esitti tasavallan presidentille eroanomuksen ja presidentti Kallio siihen jo salaisesti suostui. Puna-armeijan hyökkäyssuunnitelma sitten valmistui, mutta edelleenkään Suomen hallitus ei odottanut sodan alkavan. Tuli Mainilan laukaukset tekosyyksi sotatoimille, hyökkäämättömyyssopimuksen irtisanominen ja sitten diplomaattisuhteiden katkaisu. Tähän liittyy se vaihe, kuten jo mainitsinkin, että kenraaliluotti Österman saapui Helsinkiin jo ottamaan tehtäviä vastaan Mannerheimilta, ja ne oli lopullisesti tarkoitus luovuttaa 30. päivä marraskuuta. Ja se oli menetelty siten, että Mannerheimin oli tarkoitus
ilmoittautua sairaaksi, jolloin Österman olisi nimitetty hänen sijaisekseen ja olisi pystytty siis vähinään niin tämä tehtävien vaihto, taikka Mannerheimin tehtävien luovutus näin hoitamaan. Mutta kun hyökkäys alkoi 30. päivä, Mannerheim ilmoittautui tasavallan presidentille ja hänet nimitettiin ylipäälliköksi. Ja sitten seuraavana päivänä aloitti jo uusi hallitus toimintaansa. Mannerheimin kannalta tämä oli erittäin hankala tilanne, kun hän oli ollut näin vakavasti riidoissa poliittisen johdon kanssa. Mainittakoon, että kun kenraaliluotti Ösch sai tiedon Neuvostoliiton diplomaattisuhteiden katkaisemisesta, niin hän kertoi siitä Mannerheimille ja sitten Mannerheim hänen läsnä ollessaan otti puhelun pääministeri Kajanderille. Ja sitten jälkeenpäin muisteli, että hän ei ole ikinä kuullut ketään haukuttavan niin raivokkaasti kuin Mannerheim haukkui pääministerin ja syytti, että on Kajanderin syy, että tässä ollaan joutumassa nyt sotaa. Ja kun sota alkoi, yllätyksenä oli lähinnä se, että Neuvostoliitto oli keskittänyt tuonne Laatokan pohjoispuolisille alueille ja aina pitkälle itärajalle enemmän joukkoja kuin oli ollut arvioitu, että siellä voidaan käyttää. No sinänsähän se arvio ei ollut ihan väärä, koska eihän noilla joukoilla sitten lopun perin ollut kovin suuria menestymisen mahdollisuuksia, kun niillä tuli vaikeat pitkät huoltoyhteydet ja esimerkiksi Raatteen tiellä oleva divisioona oli käytännössä katseen täysin ilman huoltoa ja se saarettiin sinne sitten kolmen viikon päästä. Mutta Karjalan kannaksella voimasuhteet olivat suurin piirtein tasan, niin että puna-armeilla ei ollut mitään erityistä ylivoimaa siinä suunnassa. Se oli tietenkin materiaalia enemmän ja oli tykistöä, panssarivaunuja, mutta taistelujoukkojen määrät olivat aika lailla tasoissa. Suomalaisilla oli 7 divisioonaa ja puna-armeilla 8. Suomalaiset olivat linnoitetussa asemassa, joten oli aika erikoista itse asiassa, että miten ylimalkaan puna-armeijan johtajat kuvittelivat, että niissä olosuhteissa pysyttäisiin mitään Karjalan kannaksella saamaan aikaan ja pääsemään kohti Helsinkiä. Sen sijaan tuolla syntyi ensimmäinen kriisi tuolla Laatokan pohjoispuolella. Siellä suojajoukot joutuivat nopeasti vetäytymään ja Mannerheim siinä vaiheessa oli hyvin hermostunut. Hän ei ollut vielä ollenkaan varma, että kuinka tämä sota lähtee tästä käymään. Ja hän vaati 4. armeijankunnan komentajaa, kenraalimajuri Juho Heiskasta, tekemään nopeasti vastahyökkäyksiä valtaamaan Suojärven keskustan Suvilahden takaisin. Siihen ei ollut kuitenkaan mitään edellytyksiä, eikä hyökkäys onnistunut. Siinä vaiheessa Mannerheim erotti Heiskasen, joka oli jääkärikenraaleista, siis jääkäriupseereista, ehkä parhaita. Tämä herätti tietysti kollegojen keskuudessa pahasti huomiota, mutta Mannerheim ilmeisesti halusi näyttää tässä vaiheessa, että hän on todella kova komentaja, että hän pystyy kyllä erottamaan kenraali koska tahansa, jos ei mielestään asiat suju kunnolla. Joka tapauksessa tämä kuvaa sitä vaihetta, että siinä oli eräitä muitakin vastaavia johtamiskriisejä heti alkuun. Sitten kuitenkin suomalaisten voitto Tolvajärvellä joulukuun puolivälissä herätti huomiota koko maailmalla, että miten Neuvostoliiton vahva hyökkäysjoukko siellä tuhottiin. Ja tämähän tapahtui kenraali Talvelan ja eversti Pajarin johdolla. Tässä vaiheessa näytti siltä jo, että sota ei sittenkään ole aivan huonosti menossa. Karjalan kannaksen puolustus piti hyvin. Siellä tehtiin jopa vastahyökkäyskin voimakas, mutta se epäonnistui. Joka tapauksessa Stalin siinä vaiheessa joutui toteamaan, että Suomea ei noin vaan vallatakaan. Ja antoi uudet tavoitteet joulukuun lopulla ja perusti
uudet johtoportaat sinne, erotti epäonnistuneet komentajat, kaksinkertaisesti hyökkäysvoima ja sitä ryhdyttiin kokoamaan sillä lailla, että helmikuun alussa aloitettavalla suurhyökkäyksellä pystyttäisiin Viipuri valtaamaan, siis hän rajoitti myös aluksi tavoitteet selkeästi Viipuriin. En puutu poliittisiin tapahtumiin tässä yhteydessä, mutta tämä sotatoimien puoli kävi nyt niin, että pitkällä itärajalla Laatokan pohjoispuolella käytiin mottitaisteluja, jossa suomalaiset hyvinkin menestyivät. Ja asemasotaa käytiin joulukuun puolivälistä helmikuun alkuun, eli reilusti toista kuukautta Karjalan kannaksella, jossa joukot olivat linnoitetussa asemissa, mutta sitten kuitenkin alkoi suurhyökkäys, jota tuettiin erittäin suurella materiaalimäärillä. Se alkoi kuluttaa suomalaisten puolustusta siellä. Tässä kartalla näkyy myöskin nuo johtoportaiden sijainnit. Kannaksen armeijan esikunta ja komentajana kenraaliluutnantti Österman oli Imatralla, Viipurissa tai Viipurin suunnalla oli kenraaliluutnantti Ökvistin komentama toinen armeijakunta ja kenraaliluutnantti Heiriks oli Itäkannaksen puolustusta vastuussa. Ja hänen johdollaan siellä käytiin menestyksellä erityisesti Taipaleen raskaat taistelut. Helmikuun puolivälissä kuitenkin tapahtui läpimurto Summassa lähteen lohkolla. Sitä ennen oli raivokkaasti ammuttu tykistöllä rikki linnoituslaitteita siellä. Ja 14. päivä helmikuuta oli tilanne tämän näköinen, niin että hyökkäys eteni uhkaavasti kohti Viipuria jo tuolla Summan kylän itäpuolella lähteen lohkolla. Ja siinä vaiheessa Mannerheim antoi käskyn vetäytyä väliasemaan puoliväliin Viipuriin mennessä. Ja siinä vaivoin saatiin puolustuslinja aikaan, koska siellä ei ollut tehty mitään merkittäviä linnoitustöitä. Tässä vaiheessa Mannerheimin ja Kannaksen armeijan komentajan kenraaliluutnantti Östermanin välit kiristyivät. Österman anoi eroa sairauteen vedoten ja Mannerheim nimitti kenraali Henrik Heiriksin kenraaliluutnantiksi ylennettynä 19. päivä helmikuuta Kannaksen armeijan komentajaksi. Heiriks sai nyt vastuulle siis koko Kannaksen puolustuksen. Ja kenraali Talvella otti hänen armeijakuntansa tuolla idempänä komentoonsa. Tästä vaiheesta on erinomainen kirja, joka käsittelee taisteluja talvisodan parin viimeisen viikon aikana, erityisesti Lasse Laaksosen Todellisuus ja harhat. Se ilmestyi vuonna 2005. Hän teki tästä aiheesta silloin väitöskirjan. Ja tuo väliasemahan ei kestänyt, eikä sitä edes ollut arvioitukaan, että se kestäisi kovin paljon. Se oli tarkoitettu lähinnä viivytysasemaksi. Varsinainen taka-asema oli Viipurin Vuoksen tasalla. Tässä vaiheessa kriisi kärjistyi siinä suhteessa erityisesti, että jäätyneen Viipurinlahden yli hyökkäsi vahvat voimat. Ja pääsivät pureutumaan jo tuonne Haminan Viipurin väliselle maantielle. Siellä oli suuria vaikeuksia saada aikaa uusi puolustusasema. Ja Viipuri joutui kovan paineen alaiseksi. Niin että maaliskuun alussa tilanne oli tuolla suunnalla jo erittäin uhkaava. Siinä vaiheessa kuitenkin oli jo myöskin rauhantunnustelut alkaneet ja Mannerheim suositti hallitukselle, että pitäisi saada mahdollisimman nopeasti aikaan rauhansopimus. Siihen ei ollut kuitenkaan kovin suurta valmeutta yleisesti, koska suuri joukko kansaa
voisi sanoa ehkä ylivoimaisesti suurin osa oli edelleen siinä käsityksessä, että eihän Suomella mitään hätää, että sotahan on mennyt hyvin, koska näistä uusista uhkaavista hyökkäyksistä ei kerrottu julkisuuteen paljon mitään. Tässä vaiheessa hallitus pohti, samoin kuin sotilasjohto, että pitäisikö suostua länsivaltojen avuntarjoukseen, koska Iso-Britannia ja Ranska oli suunnitellut hyökkäystä Norjan satamiin, ja siinä olisi syynä ollut, tai ainakin tekosyynä, Suomen avustaminen. Mannerheimin arvion mukaan kuitenkin lopun perin tuo olisi ollut liian heikko, tuo apu, ja tullut liian myöhään. Niinpä hän suositteli hallitukselle pyrkimystä nopeasti rauhansopimukseen raskaillakin ehdoilla. Tässä vaiheessa, kun piti päättää, suostutaanko Neuvostoliiton ehtoihin, puolustus oli erittäin lujilla ja Mannerheim pyysi Kannaksen armeijan komentajalta Henriksiltä arvion nopeasti. Hän otti sitä varten alaisiltaan viimeiset tilannetiedot ja aloitti sitten tilannekatsauksen tai tilannearvion, joka meni hallitukselle tällaisella toteamuksella. Kannaksen armeijan komentajana katson velvollisuudekseni esittää, että armeijan nykyinen tila on sellainen, etteivät enemmät sotatoimet voi johtaa muuhun kuin tilanteen jatkuvaan heikkenemiseen ja uusiin alueen luovutuksiin. Se oli siis hyvin selkeä vetoomus pyrkiä saamaan nopeasti rauhansopimus. Nimittäin tilanne siinä vaiheessa, kun rauhansopimus tehtiin, oli Viipurissa erittäin kriittinen ja armeijankunnan komentaja kenraalileutnantti Öqvist esitti jo vetäytymistä Kymijoelle tai ainakin Luumeen tasalle, jotta pelastettaisiin joukot tuhoutumiselta. Taisteluja käytiin sodan viimeisenä päivänä Viipurissa jo Patterinmäellä ja rautatieaseman tuntumassa. Silloin kun rauhansopimus tehtiin ja se luettiin 13. päivä maaliskuuta radiossa, niin lehdissä ei ollut paljonkaan siitä tietoa. Se oli tässä Uuden Suomen etusivu samana päivänä, kun jo radiouutiset kertoivat, että rauhansopimus on tehty. Ja siinä ei oikeastaan ole mitään hälyttävää. Siinä kerrotaan, niin kuin koko sodan ajan propaganda kertoi suurista voitoista. Vihollisen tappioita korostettiin ja omia tappioita ei yleensä mainittu ollenkaan. Ja sitten todetaan, että 50 000 miestä länsivaltojen joukkoja on valmiina lähetettäväksi Suomeen. Tämä oli täydellinen harhatieto, koska hallitus kyllä tiesi täsmälleen, että jo monta päivää aikaisemmin oli todettu, että lännestä ei mitään apujoukkoja ole lopun perin tulossa. Mutta tämä kuvastaa vain sitä, että kuinka ihmisten mielissä oli sitten hyvinkin suuri yllätys se, että rauha tehtiin raskain ehdoin. Ja Kaakkois-Suomessa se tarkoitti niin sanottua Pietari Suuren rauhan rajaa suurin piirtein, eli Uudenkaupungin rauhan 1721 rajaa. Ja sitten myöskin Sallasta ja Kuusamosta tuli alueen luovutuksia. Hankoniemen tukikohta 30 vuodeksi oli myös tässä rauhansopimuksen luovutettavien listalla. Kun ajatellaan, että mikä oli tilanne Mannerheimin kannalta tuossa talvisodan päätösvaiheessa, niin sitä hyvin kuvaa Henriksin muistiinpano, jonka hän on kirjoittanut tuohon kirjaan Mannerheim Suomen kohtaloissa sitä varten, mutta se ei ole ihan siinä kirjassa tässä muodossa, mutta tämä on hyvin dramaattista tekstiä. Ei lippuja, ei ylistyksiä, ei juhlallista marssia pääkaupunkiin ollut tervehtimässä talvisodan miehiä sodan päätyttyä, kuten oli tapahtunut vuonna 1918. Liput olivat puolitangossa. Myöskään talvisodan ylipäällikköä ei virallisesti kiittäen kunnioitettu, kuten valkoista kenraalia aikanaan. Hän oli alusta alkaen varautunut siihen, että me voimme hävitä tämän taistelun.
Oliko hän uskaltanut uskoa tai edes ajatellut, että tappio voisikin olla voitto? Kuitenkin juuri Mannerheim oli johtanut kansamme taisteluun tästä paikasta ja asemasta, joka oli saavutettu, eikä Suomea enää koskaan voitaisi pyyhkäistä pois Euroopan kartalta. Kansakunnan ja Mannerheimin kohtalo kulminoitui talvisodassa. Kulminaatiopiste hänen elämässään oli nyt saavutettu ja elämänkaari alkoi kääntyä laskuun. Tämä oli siis hänen muistiinpanonsa ruotsinkielinen Idus i Mars, joka sitten suurin piirtein samanlaisena ilmestyi myöskin tuohon Mannerheimin kirjaan. Samaan aikaan liittoutuneet, siis Iso-Britannia ja Ranska, olivat todenneet, että Suomi nyt ei sitten apua pyytänyt, eikä sitä myöskään kovin paljon sieltä olisi ollut saatavissa. Mutta valmisteluja Norjan satamien ja Ruotsin malmikenttien valtaamiseksi on siitä huolimatta jatkettava. Winston Churchill oli silloin laivastoministerinä ja ilmoitti hallitukselleen, että kun liittoutuneiden kannalta Suomi on joka tapauksessa mennyttä, eikä enää voitaisi käyttää hyväksi jatkotilanteessa, niin nyt on kuitenkin pyrittävä saamaan pitävä ote Norjasta ja Ruotsista. Ja niinpä hän esitti, että jatketaan nopeasti valmisteluja ja tehdään Ruotsille ja Norjalle uusi avun tarjous, mutta nyt ei voida enää käyttää Suomea tekosyynä siinä, vaan pelotellaan sillä, että Neuvostoliitto saattaa edetä kohti Atlanttia Suomen läpi. Hitler myöskin valmisteli hyökkäystä Norjaan ja hän oli hyvin tietoinen Saksan sodanjohto siitä, että länsiliittoutuneet ovat valmiina etenemään Norjaan ja valtaamaan Norjan satamat. Ja niinpä hän määräsi hyökkäyksen aloitettavaksi ja se alkoi 9. päivä huhtikuuta. Samana päivänä myöskin Englannin laivasto oli liikkeellä ja miinotti jo Norjan rannikkovesejä, mutta saksalaiset ehtivät Etelä-Norjaan nopeammin ja myöskin ehtivät Narvikiin, mutta brittilaivasto sitten valtasi Narvikin nopeasti pohjoisessa takaisin. Tästä on paljonkin kirjallisuudessa esityksiä siitä, kuinka heikosti länsiliittoutuneiden sotavoima tuolla taistelussa Norjasta loppujen lopuksi pärjäsi. Ja se oli sitten suomalaisille tietenkin myöskin erityisesti Mannerheimille selvä näyttö siitä, että Saksa on ylivoimainen ja nyt se hallitsee myöskin Skandinaaviaa vahvasti. Niin että Ruotsi ja Suomi olivat siellä vielä puolueettomina siellä keskellä. Hyökkäys Ranskaan ja Benelux-maihin eteni nopeasti toukokuun alkupuolelta eteenpäin ja Ranska antautui kesäkuun puolivälin jälkeen. Tässä vaiheessa Mannerheim todellakin teki päätöksen, kun Neuvostoliitto vastaavasti työntyi idästä Baltian maihin ja sitten Romanialta vaati luovuttavaksi niin sanotun Bessarabian alueen, että Suomen nyt kannattaa tässä tilanteessa ryhtyä tukeutumaan Saksaan. Ja kun saksalaiset tarjosivat elokuun puolivälin jälkeen Suomelle asetoimituksia, siihen asti Saksa oli jyrkästi niistä kieltäytynyt ja vaati vastapalveluksena kauttakulkusopimusta Pohjois-Norjaan, niin Mannerheim hyvin empimättä tähän suostui, samoin kuin pääministeri Ryti. Olennaista oli kuitenkin se, että presidentti Kalliolle ilmeisesti tästä tärkeästä asiasta ei tiedotettu mitään, ja tästä jäi epäselvyyttä, jota myöskin ratkottiin sitten aina sotasyyllisyysoikeudenkäyntiä myöten, että miksi tasavallan presidentti syrjäytettiin tässä vaiheessa hänen tärkeimmästä tehtäväalastaan, eli ulkopoliittisesta päätöksenteosta. Hän oli kuitenkin, vaikka oli sairaana, niin hän ei ollut luovuttanut tasavallan presidentin
virkatehtäviä kenellekään. Mutta sitten Mannerheim antoi tehtäväksi kenraali Talvelalle ryhtyä hoitamaan näitä kauttakulkuasioita ja ottamaan yhteyksiä Saksan johtoon. Talvela itse muisteli tätä jälkeenpäin niin, että elokuun 21. päivä oli päivällisellä marsalkan luona, jolloin tilannetta pohdittiin. Tämä viikko oli Suomen kohtalon viikko. Silloin kääntyi tiemme kulkuun Saksan rinnalle. Tuo maa oli kuitenkin ainoa voimatekijä, joka saattoi pelastaa meidät idän uhalta. Eli tässä vaiheessa Saksa nähtiin täysin ylivoimaiseksi ja ei pidetty suurena riskinä sitä, että ryhdytään tukeutumaan Saksaan. Neuvostoliitto ja Saksa olivat edelleen yhteistoimintaosapuolia. Ja siinä oli kuitenkin tullut jo eräitä tarkistamistarpeita. Niinpä Stalin lähetti Molotovin neuvotteluun Berliiniin ja antoi ohjeet 9. päivä marraskuuta. Taustana oli se, että Hitler oli tarjonnut Stalinille, että Neuvostoliitto voisi liittyä kolmen vallan sopimukseen, jossa sitä ennen oli ollut Saksa, Japani ja Italia, neljänneksi osapuoliksi. Ja sitä varten pitäisi nyt sitten tarkentaa tätä vuoden 1939 sopimusta. Stalin saneli Molotoville 14 kohtaa, että mitä siellä neuvotteluissa on käsiteltävä ja mitä tavoitettava. Tämä on vasta vähän aikaa sitten tullut julkisuuteen ja otimme tähän Eino Murtorinteen kanssa tekemämme kirjaan Hitlerin ja Stalinin kaupankäynti Suomesta. Myös tämän koko muistion, jossa oli 14 kohtaa saneltuna Molotoville. Ja Suomen asemaa siinä käsiteltiin sikäli, että Molotovin tehtävänä oli hankkia selvyys siihen, että kuinka etupiirisopimus vuodelta 1939 on edelleen voimassa. Ja siihen kuului vaatia saksalaisia vetämään joukkonsa pois Suomesta ja Neuvostoliittoa vahingoittavien mielenilmausten lopettaminen. Sitten muut kohdat käsittelivät aika paljon Balkanin asioita. Neuvotteluja käytiin 2 päivää Berliinissä. Suomalaisille näistä ei tiedotettu mitään täsmällistä, muuta kuin että sitten vähän myöhemmin Saksasta ilmoitettiin, että Hitler on asettunut Suomen tueksi, mutta ei täsmennetty millään lailla, mitä siellä oikein oli tapahtunut, eikä täsmennetty sitäkään, että mikä oli loppujen lopuksi se neuvottelujen tulos. Siitähän on selvästi pöytäkirja, jonka olemme jäljentäneet siihen mainittuun kirjaan, ja suomennettuna se on siinä. Ja sen lopputuloksena Hitler totesi, että Saksa on käynnissä olevan sodan aikana hyvin kiinnostunut nikkeli- ja puutavaratoimituksesta Suomesta, eikä halua uutta konfliktia Itämerelle. Ja Molotov esitti uudelleen tuon Stalinin antaman tehtävän mukaisesti, että Suomessa ei saisi olla saksalaisia joukkoja eikä esiintyä neuvostohallituksen vastaisia poliittisia mielenosoituksia. Ja sitten ulkoministeri Ribbentrop laati siitä vielä yhteenvedon, jossa totesi, että Hitler on ilmoittanut, että Suomi pysyy Venäjän etupiirissä ja Saksa ei tule pitämään siellä joukkoja. No nyt sitten kuitenkin, kun Hitler alkoi valmistella hyökkäystä itään, se kesti vielä kuitenkin useita viikkoja tuo päätöksenteko, niin vastaavasti Neuvostoliitto vastauksena Saksan esitykseen esitti, että Saksa voi liittyä tuohon kolmen vallan sopimukseen tietyillä ehdoilla ja ensimmäinen kohta käsitteli Suomea. Saksan joukot poistetaan välittömästi Suomesta, joka vuoden 1939 sopimuksen mukaan kuuluu Neuvostoliiton etupiiriin. Ja siinä tapauksessa Neuvostoliitto sitoutuu ylläpitämään ystävällisiä suhteita Suomeen ja sallimaan Saksan vaalia siellä taloudellisia etujaan, joihin kuuluu puutavaran ja nikkelin saanti. Esitin tämän tässä sen takia, että tästä on ollut hyvin paljon väärää käsitystä Suomessa. Kirjallisuudessa jatkuvasti puhutaan noista neuvotteluista sen mukaan, mitä Saksan propagandan puitteissa oli edullista esittää suomalaisille
koska Saksa valmisteli jo hyökkäystä kohta itään. Tässä vaiheessa Suomen presidentti vaihtui. Presidentti Kallio terveyssyistä anoi eroa ja presidentiksi valittiin pääministerinä toiminut Risto Ryti. Tässä dramaattisessa kuvassa tai dramaattisessa tapahtumassa, joka tämän kuvanoton jälkeen heti tapahtui, Kallio sai sairaskohtauksen. Siinä esiintyy saattajana Mannerheim, Heinrichs ja sitten puolustusministeri Walldén. Takana pilkistää siinä välissä juuri valittu tasavallan presidentti Risto Ryti. Kallio kuoli marsalkan käsivarsilla. Talvella kävi 4 kertaa Saksassa ja yritti tavoittaa Saksan ylintä johtoa. Sai lopun perin 18. päivä joulukuuta tilaisuuden vierailla Hitlerin lähimmän apulaisen Hermann Göringin luona ja esitti Mannerheimin kanssa yhdessä muotoilun muistion. Tai Mannerheimhän oli siihen tietenkin sanellut pääkohdat. Esitti, että Saksa voisi ottaa vastuulleen Petsamon puolustuksen ja lisäksi sanoi, mikäli Euroopan uudelleenjärjestelyjen yhteydessä joskus syntyisi vastakohtaisuuksia Saksan ja Venäjän välille, voisi Saksalla konfliktissa Venäjän kanssa tuskin olla luonnollisempaa liittolaista kuin Suomi. Tämä on tämmöinen hieno diplomaattinen muotoilu sille, että Suomi on valmis asettumaan Saksan liittolaiseksi tulevassa sodassa Neuvostoliittoa vastaan. Ja esitti, että ryhdyttäisiin neuvotteluihin tästä yleisökuntien välillä. Mannerheim kirjoitti Göringille sitten tammikuun 7. päivä 1941 kirjeen, jossa toivoi, että kautta kulusta ja asehankinnoista alkanut yhteydenpito jatkuisi. Niinpä kenraali Heinrichs sai tehtävän lähteä Saksaan ja hän pääsi ylimmän sotilasjohdon puheelle 30. päivä tammikuuta. Esitti siinä, että sodan sattuessa Saksa miehittäisi Ahvenanmaan ja ottaisi rintamavastuun Lapissa sekä tukisi suomalaisten hyökkäyksiä Hankoon ja itärajan yli. Saksalaiset puolestaan ilmoittivat valmistautuvansa hyökkäämään Petsamoon ja Murmanin radalle. Eli tässä vaiheessa Saksa myös jo paljasti suurin piirtein, mitä Barbarossa suunnitelman mukaiseen hyökkäykseen tulisi kuulumaan. Siinä oli pitkä keskustelu, joka on pidetty tietenkin hyvin salassa, mutta se on Heinrichsin muistiinpanoissa luettavissa. Tätähän professori Jokipi kirjassa Jatkosodan synty nimitti, että tämä Heinrichsin käynti oli ratkaisevaa laatua siinä, kun Suomi liittyi sitten Saksan rinnalle. Hitler antoi juuri täsmälleen samana päivänä käskyn suunnittelusta ja hyökkäystä varten ja se sai nimen tapaus Barbarossa. Se ei ollut siis mikään sattuma, että talvella juuri samana päivänä pääsi Göringin luo ja siellä keskusteltiin jo yhteistoiminnasta mahdollisessa hyökkäyksessä. Suunnitelma Barbarossa kehittyi sitten talven mittaan ja Suomi tuli siinä hyvin tärkeäksi, kun Hitler määräsi ensimmäiseksi tavoitteeksi Leningradin valtaamisen. Oli ihan selvää, että Suomen aluetta tuossa tilanteessa tuli käyttää hyväksi ja suomalaisten joukkoja. Tässä vaiheessa vain lyhyesti otan koonnoksen siitä, minkälainen oli Heinrichsin rooli Mannerheimin avustajana. Hänhän oli siis ensimmäiseksi noussut tuohon ylimpään johtoon, kun Mannerheim nirmitti Heinrichsin Kannaksen armeijan komentajaksi kriittisessä tilanteessa helmikuun lopulla 1940. Sitten Heinrichs vastasi yhteyksistä koko sodan ajan tammikuusta 1941 alkaen aivan loppuun asti. Yleisökunnan päällikkönä Heinrichs vastasi päämajan toiminnan kokonaisuudesta, kun taas kenraali Airo vastasi sotatoimien suunnittelusta suoraan Mannerheimille.
Tietenkin Ehreskin osallistui sotatoimien suunnitteluun, mutta Airo oli siitä päävastuussa. Sitten Mannerheim määräsi Heiriksin kesäkuun lopulla jatkosodan alussa Karjalan armeijan komentajaksi johtamaan hyökkäystä Itä-Karjalaan tavoitteena Syväri Ääninen. Ja 42 alussa Heiriks neuvotteli Saksan sodanjohdon kanssa ja tapasi myöskin Hitlerin siinä, sillä matkalla. Hänellä oli myös osavastuu tietenkin päämajan toiminnasta ja siitäkin, että valmistelut suurhyökkäyksen varalta keväällä 1944 jäivät aivan selvästi puutteelliseksi. Heiriks avusti sitten Mannerheimia ja hallitusta syksystä 1944 alkaen, kun irtauduttiin sodasta ja sopeuduttiin uuteen ulko- ja sotilaspoliittiseen tilanteeseen. Tuo Heiriksin käynti Saksassa 30. päivä tammikuuta oli hyvinkin dramaattinen. Siinä heti kenraalieversti Halder, joka toimi Saksan maanvoimien yleisikunnan päällikkönä ja vastasi käytännössä hyökkäyssuunnitelmasta itään, totesi, että olosuhteet ovat nyt muuttuneet. Suhtautuminen Suomeen on nyt aivan toinen kuin ennen, eli tarkoitti talvisodan aikaa. Ja sittenhän siinä käytiin mahdollisia tehtäviä Suomen armeijalle ja sanoi, että voimme olettaa, että saksalaiset etenevät Baltian maiden kautta kohti Pietaria. Ja Heiriks esitti, että ensiksi pitäisi vallata Hanko, jonka tarvitaan 2 divisioonaa, ja pyysi, että Saksa miehittäisi Ahvenanmaan ja tukisi ilmavoimilla hyökkäystä Hankoon. Sitten Halder totesi Lapista, että siellä Saksa hyökkää ainakin 2 vuoristodivisioonalla kohti Kantalahtea. Tässä vaiheessa Hitler piti hyvin tärkeän puhuttelun Wehrmachtin johdolle, jossa hän totesi, että kyseessä on tuhoamistaistelu. Ja mielenkiintoisesti totesi heti sen jälkeen, että tulevassa jaossa Pohjois-Venäjä kuuluu Suomelle. Protektoraateksi Saksalle tulevat Itämeren eli Baltian maat, Ukraina ja Valko-Venäjä. Bolshevikkien komissaarit ja kommunistinen älymystö tuhotaan. Ja sitten vielä korosti sitä, että idässä alkava sota on luonteeltaan aivan toisenlainen kuin mitä lännessä on käyty. No tätä ei kuitenkaan aivan aikataulun mukaan tätä hyökkäystä sit päästy aloittamaan, koska Saksa juuttui yli kuukaudeksi Jugoslavian sotaan ja valtasi Kreikan niin, että hyökkäys siirrettiin toukokuusta sitten kesäkuun alkavaksi kesäkuun 22. päivä. Ja sitä ennen kuitenkin on hyvissä ajoin suomalaisia pyydettiin Saksan päämajaan, joka oli sillä hetkellä Salzburgissa. Ja siellä Heiriks kuuli heti kenraali Jodilta, joka oli Hitlerin lähin sotilasneuvonantaja noissa käytännön operatiivisissa asioissa, tärkeimmät tiedot. Ja todettiin, että voimakas hyökkäys suunnataan Baltian maiden kautta kohti Leningradia. Siinä sitten myös Heiriksille kerrottiin jo aika tarkkaankin, että Pohjois-Suomen joukot ovat Saksan komennossa ja suomalaisia pyydettiin antamaan armeijakunta eli 2 divisioonaa saksalaisten apujoukoksi hyökkäykseen Murmannin radalle. Väliraja vedettiin suunnilleen Oulujärven tasalle. No sitten hän totesi jo, että kaakkoisrintamalla on tarkoitus aloittaa hyökkäys siinä vaiheessa, kun Saksan pohjoisen armeijaryhmän hyökkäys on jo pakottanut puna-armeijan vetämään siltä suunnalta pois joukkojaan. Puhuttiin myös Hangosta ja Ahvenanmaan saarten miehittämisestä. Saksalle oli määrä antaa lentokenttiä, muun muassa Kemin ja Helsingin lentokentät. Näistä neuvoteltiin sitten vielä Berliinissä ja Helsingissäkin lähiviikkojen aikana. Ja niinpä sitten seuraava vaihe oli, kun Saksan yhteyskenraali Erfurt, hän oli jalkaväen kenraali,
Waldemar Erfurt, Saksan sodanjohdon edustajana, tuli Suomeen. Se tapahtui 13. päivä kesäkuuta ja edellisenä päivänä hän sai hyvin yksityiskohtaiset tehtävät Berliinin lähellä Zossenin leirialueella. Ja erikoistahan siinä oli se, että kun Erfurt samalla aloitti päiväkirjan kirjoittamisen, tämä on suoraan hänen päiväkirjasta, ja totesi, että Halder opasti tehtäviin ja näytti olevan hyvin optimistinen Venäjän kanssa lähestyvän yhteenoton suhteen. Puhui muutaman viikon mittaista sotatoimista, joiden ajan olisi pois vakinaista tehtävästäni Berliinissä. Siis vähän niin kuin kansanomaistaen tätä, niin Halder ilmoitti Erfurtille, että tällä olisi edessä muutaman viikon kesäkeikka Suomeen ja sitten hän palaa tosi toimiin taas Saksan päämajaan. No näinhän ei sitten tunnetusti käynyt, koska tässä vaiheessa Saksassa arvioitiin, että Neuvostoliitto romahtaa nopeasti. Pohjoisessa sotilasjohto siirtyi jo 15. päivä kesäkuuta Saksalle niin, että Saksan Norjan armeijan komentaja kenraali eversti Falkenhorst asettui Rovaniemelle ja hänen alaisekseen tuli Siilasvuon komentama 3. armeijakunta. Ja tässä on hyökkäyssuunnitelma, joka silloin tehtiin. Sota alkoi 22. päivä, enkä käsittele näitä vaiheita sen tarkemmin, mutta Hitler hän heti itärintamalla antamassaan päiväkeskyssä totesi, että Suomi on Saksan liittolaisena lähdössä tähän hyökkäykseen, vaikka alkuvaiheessa puhuttiin vain Suomen suojaamisesta. Tässä on saksalaisen propagandafilmin kuva itärintamasta 25. päivä tilanteesta. Saksalaisia ilmavoimia oli jo ollut pari viikon ajan Suomessa, eikä tätä edes salattu millään lailla. Muun muassa Malmin kentällä oli saksalainen osasto, jota suomalaiset TK-kuvaajat kävivät filmaamassa hyvinkin perusteellisesti. Tässä on yksi kuva tuosta kuvasarjasta 25. päivä. Kuudetta. Samana päivänä Neuvostoliitto teki jo ilmahyökkäyksiä Suomen kentille, muun muassa Malmin kentälle. Ja tasavallan presidentti, ensiksi pääministeri ja sitten tasavallan presidentti totesivat Suomen olevan sodassa. Päämaja siirtyi Mikkeliin ja samalla Mannerheim kävi jo antamassa tehtäviä armeijakunnille. Tässä kuvassa hän on 26. päivä kesäkuuta antamassa tehtävää kenraali Talvelalle Punkasalmella. Talvela oli ensiksi suunniteltu käytettäväksi tuonne Vuoksen laaksoon, siis Laatokan länsipuolelle tehtävää hyökkäykseen, mutta sitten Erfurtin toivomuksesta ja Saksan sodanjohdon toivomuksesta tietenkin Mannerheim muutti suunnitelmaa niin, että perustettiinkin Karjalan armeija, vahva armeija, ja siihen myöskin Talvelalle tuli painopistesuunnan armeijakunta. Tässä on sen armeijan hyökkäyssuunnitelman alkuvaihe. Kenraali Heinrichs määrättiin armeijan komentajaksi. Ja siellä sitten hyökkäys alkoi 10. päivä heinäkuuta. Tässä kuvassa Mannerheim ja saksalaisdivisioonan komentaja kenraali Engelbrecht ottavat vastaan divisioonan kärkeä Tohmajärvellä Kaurilassa 18. päivä heinäkuuta. Takana näkyy Erfurt ja Heinrichs. Paljon oli ihmetelty sitten sitä, että miksi tällainen divisioona siirrettiin nimenomaan, tai ryhmitettiin nimenomaan Pohjois-Karjalaan, koska tässä kun tuli sen kuormasto tietä pitkin, niin nähtiin, että se on hyvin raskas tekoinen ja tuo divisioona oli kotoisin Berliinistä ja Berliinin ympäristöstä Brandenburgista. Syy oli yksinkertaisesti se, että Mannerheim halusi yhden divisioonan omaan komentoonsa
Saksasta, kun hän oli antanut 2 suomalaisdivisioonaa saksalaisten komentoon. Siis tässä oli tällainen tyypillinen asevelisuhteen vahvistus myöskin mukana. Ja se oli tässä vaiheessa hyvin selkeä. Suomalaiset ja saksalaiset taistelivat toistensa seassa ja toistensa lomissa tuossa hyökkäysvaiheessa. Hyökkäykset etenivät suomalaisten osuudelta Laatokan itäpuolelle suunnitellua tavalla ja keskeytettiinkin välillä Tuulosjoelle. Saksalaisten hyökkäys hidastui siitä, mitä oli aluksi ajateltu, mutta saksalaiset pääsivät kuitenkin Laatokan rantaan Pähkinänlinnan kohdalla jo syyskuun alussa. Tässä vaiheessa kuitenkin Saksalla oli tarve siirtää joukkoja kohti Moskovaa. Hitler määräsi painopisteen sinne, muun muassa panssarijoukkojen pääosa, ja pyysi, että suomalaiset liittyisivät tässä vaiheessa Leningradin saartamiseen sikäli, että jatkaisivat tuolta vanhan rajan yli selvästi kohti Leningradia, mutta vain siihen läheiselle linnoituslinjalle asti. Ja saksalaiset hyökkäisivät puolestaan tuolta Laatokan suunnalta kohti suomalaisia. Tällainen oli suunnitelma, josta neuvoteltiin. Mannerheim ilmoitti, että ei Suomella ole voimia mihinkään kovin aktiiviseen sodankäyntiin tuolla. Ja se, että etulinja oli vedetty kuitenkin jo Neuvostoliiton puolelle noin 500 kilometriä Valkeasaaren ja Lempaalan alueella, niin siitä suostuttiin sitten siinä tapauksessa, että hyökkäys Saksan puolelta lähtee käyntiin, niin etenemään 10 kilometriä eteenpäin. Suomalaisia ei missään vaiheessa pyydetty eikä vaadittu hyökkäämään Leningradin, koska myöskin Saksa tyytyi Leningradin saartamiseen, tai se oli suunnitelma, ja maayhteyden sieltä katkaistiinkin. Saksallakaan ei ollut voimia niin paljon, että olisi pystynyt hyökkäämään itse kaupunkiin. Täällä kävi Hitlerin lähin apulainen, joka oli jo Henriksille antanut Barbarossa ohjeita, kenraali Jodl, neuvottelemassa Mikkelissä. Ja tässä vaiheessa myös TK-kuvaajat olivat usein paikalla. Sodan loppuvaiheelta ei ole mitään vastaavia kuvia, mutta alkuvaiheessa otettiin näitä kuvia hyvinkin paljon. Leningradin suunnalla saksalaiset pääsivät lopun perin sitten syksyn kuluessa Tihvinään, mutta eivät päässeet Syvärille asti. Eli niin sanottu kädenojennus suomalaisten kanssa Syvärillä jäi toteuttamatta. Mutta Syvärillä suomalaiset ja saksalaiset olivat kyllä valmiina hyökkäämään kohti tuota etelästä tulevaa joukkoa, mutta se ei päässyt sitten riittävän pitkälle. Tässä kartassa näkyy nuo Leningradin rintamat ja sitten myöskin ihan se, kuinka lopun perin aikanaan saksalaiset joutuivat vetäytymään tuolta Olhavanjoelta Narvajoelle. Hyökkäykset pysähtyivät joulukuun alussa. Iso-Britannia julisti siinä vaiheessa myös sodan Suomelle. Tässä on karttakuva siitä, mihin rintamalinjat asettuivat. Ja tässä asetelmassa sitten oltiin aina kevääseen 44 asti. Suomessa kyllä kaavailtiin saksalaisten vihjeen mukaan ja toivomuksesta, että tulevassa rauhansopimuksessa Suomen itäraja siirrettäisiin aina tuonne Vienanmeren ja Äänisen itäpuoliselle alueelle ja sieltä Laatokkaan. Samoin kaavailtiin jo myös rannikkopuolustuksen järjestämistä Vienanmeren rannalle ja Pohjoisen jäämeren rannikolle. Tämä on Mikko Karjalaisen väitöskirjassa ajatuksista operaatioiksi tämä karttapiirros. Kuitenkin sodan käännekohta oli nyt jo käsillä. Saksan hyökkäys pysähtyi Moskovan edustalla. Yhdysvallat tuli sotaan mukaan, kun japanilaiset olivat hyökänneet Pearl Harboriin. Ja Saksa julisti sodan Yhdysvalloille 11. päivä joulukuuta. Tässä vaiheessa Suomen johtajat joutuivat huomaamaan, että nyt on jouduttu selkeästi suurvalta sotaan. Ei ollut enää odotettavissa, että tästä
millään mitään nopeaa voittoa olisi saavutettavissa. Hyvä, jos selvitään tästä suursodasta hengissä. Taustalla oli se, että Yhdysvaltojen presidentti Roosevelt yhdessä Stalinin kanssa liittoutuvat hyvin kiinteästi, ja se sitten oli sellainen voimaryhmä. Yhdysvallat antoi materiaalia ja puna-armeijan hyökkäykset kuluttivat saksalaisia, joka sitten vähitellen vei Saksan kohti tappiota. Kuitenkin kesällä 1942 Saksa vielä oli voimissaan lopun perin. Hitler tuli tervehtimään Mannerheimia tämän syntymäpäiville. Kuvassa Mannerheim on saksalaisilla kunniamerkeillä varustettuna, niin kuin aina silloin, kun saksalaisia vieraita oli paikalla. Ja asevelihenki oli tässä vaiheessa vielä aika hyvä, tai oikeastaan oli Erfurtin sanojen mukaan parhaimmillaan tuossa kesällä 1942. Juhlalounaalla rautatievaunun ravintolassa näkyy Lapin armeijan komentaja kenraali Dietl, Suomen ulkoministeri Witting, kenraali Erfurt ja Suomen yleisökunnan päällikkö jalkaväen kenraali Heiriks. Saksan hyökkäykset etenivät sitten kesällä 1942 Volgalle, Stalingradiin ja Kaukasukselle. Mutta sitten syksyn lopulla Saksa joutui vetäytymään, erityisesti Stalingradin tappio oli erittäin ankara. Kesällä 1943 Saksa oli jo vetäytymässä tuolla etelässä, ja jälleen Suomeen tullut Hitlerin edustaja kenraali Jodl huomautti suomalaisille, että Suomi on jäämässä tuonne ikään kuin parvekkeeksi itään, että oletteko huolestunut tästä tilanteesta, ja ilmoitti kuitenkin, että Hitlerin käskystä Suomenlahti pidetään suljettuna ja sitä varten joukot Leningradin edustalla, ja se auttaa sitten Suomen pysymistä sodassa mukana. Marraskuun lopulla ja joulukuun alussa kokoontuivat niin sanottu kolme suurta Teheraniin, ja ensimmäinen päivä joulukuuta ne päättivät Suomelta vaadittavista rauhan ehdoista, joiden päälinja oli se, että talvisodan rauhansopimus palautetaan voimaan, ja siihen sitten lisätään, että Petsamon alue luovutetaan Neuvostoliitolle. Ja näillä periaatteilla Suomi pakotetaan rauhaan, ja näinhän se sitten lopun perin suunnilleen tapahtuikin. Tässä vaiheessa Suomen ylijohdossa oltiin kuitenkin huolestuneita siitä, että kuinka Saksan käy ja kuinka siinä sitten myös Suomelle käy. Ja on hyvin mielenkiintoista, että Suomessahan ei yleisesti tiedetty mitään Saksan keskitysleireistä, mutta Saksassa niitä kyllä tihkui niitä tietoja, ja tässä on erittäin mielenkiintoinen kirje, jonka lähetti Suomen Berliinin lähettiläs Kivimäki. Ja siinä hän toteaa Suomen sodanjälkeistä asemasta ja vastuusta maaliskuussa 1944. Me tavalla tai toisella joudumme tosin syyttömästi kantamaan siveellistä vastuuta siitä, miten Saksa on sotavuosina kohdellut vallattujen maiden ja omia kansalaisiansa. Sekään joka kohta 4 vuotta on melkein joka päivä kuullut tästä jotakin uutta tai jonka siitä syystä pitäisi olla jo turtunut, ei kuitenkaan saata siitä yhäti olla tyrmistymättä. Ja toteaa, että kuulin eilispäivänä jälleen paikalla käyneen järkyttävän kuvauksen oloista eräässä keskitysleirissä. Miten onkaan maailma, kun kaikki tulee julki olevan järkyttynyt sodan päätyttyä? Koston ajatus on oleva yhtenä tärkeänä tekijänä rauhaa solmittaessa, ja on pelättävä, että Suomikin on saava siitä tuntemusta. Näin alkoi ylimmässä johdossa kuitenkin vahvistua käsitys, että sodasta pitäisi päästä irti, ja että Suomea kyllä tullaan rankaisemaan ankarasti siitä, että on asetettu Saksan rinnalle. Mutta silloin ei vielä, voisi sanoa onneksi, tiedetty läheskään kaikkea Saksan tuhoamisleireistä ja yleensäkin kansanmurhista. Suomen armeijan ryhmitys oli vahvasti paimentunut Itä-Karjalaan, ja päämajassakin tiedettiin se ongelmaksi. Tässä kartalla näkyy tuo
asetelma, kuinka monia divisioonia sitoutui Itä-Karjalaan. Vaikka sitä perusteltiin sen valtaamista sotilaallisilla eduilla, niin todellisuudessa kyllä päämajassa tiedettiin, että se on erittäin raskas pitää. Se vaatii paljon joukkoja ja sinne on uhrattu paljon työvoimaa tietöihin ja linnoitustöihin. Ja nyt oli ongelmana, että miten saada vahvennetuksi Karjalan kannaksen puolustusta. Sinne oli rakennettu 3 linjaa, joista vain ehkä pääasema ja VT-asema oli varsinaisesti jo linnoitettu. Takimmainen asema, jonka talvisotakin suunnilleen päättyi, oli lähestulkoon linnoittamatta. Tiedustelu toimi, mutta sitä on jälkeenpäin arvosteltu hyvin raskaasti siitä, että se epäonnistui. Ei pystynyt suurhyökkäyksen voimaa ja ajankohtaa edeltä saamaan selville. Ja niinpä, kun Leningradin rintama oli saanut tehtävän vallata Viipurin 10 päivässä, ja tässä on se suunnitelma yksinkertaisesti, niin tämä hyökkäys pääsi alkamaan hyvinkin yllättäen. Totta kai sitä jotakin tiesivät etulinjan joukot, mutta kyllä se ainakin päämajalle oli hyvin suuri yllätys. Ja kuitenkin tuossa ylipäällikölle Mannerheimille oli hyvin onnellinen sattuma se, että ratkaisevan tärkeäksi suunniteltu Viipurin rautatieyhteyksien pommitus 10. päivä kesäkuuta heti suurhyökkäyksen alkaessa jouduttiin puna-armeijan puolelta peruuttamaan, kun siihen välille on tullut paha ukkosrintama ja sen ajan varustuksella ei ukkosrintaman läpi pystynyt lentämään. 600 pommikonetta se oli matkalla tuhoamaan Viipuria ja se olisi kyllä tuhoutunut erittäin perusteellisesti, koska siellä oli heikko ilmapuolustus ja mitään evakuointitoimenpiteitä ei ollut edes aloitettu. Mutta tämä pysyi täysin salassa niin, että vasta 90-luvulla suomalaistutkijat löysivät nuo asiakirjat Venäjän arkistoista ja on saatu selville, kuinka vähällä oli se, että kannaksen puolustus olisi heti kärkeen romahtanut siitä syystä, että kaikki lisäjoukkojen siirrot olisivat estyneet. Heiriksin muistiinpanoista kesäkuulta 1944 käy ilmi, että Mannerheim otti hyvin raskaasti tuo hyökkäyksen alun, koska hän tunsi vastuunsa siitä, että ei läheskään kaikkia mahdollista ollut tehty sen torjumiseksi. Niinpä Heiris kirjoittaa, että alkaen ensimmäistä läpimurrosta kannaksella oli ylipäällikkö sulkeutunut itseensä. Hän ei halunnut enää lähteä kerholle syömään suurempaan seuraan. Hän ei jaksanut näytellä mielenrauhaa, jota ei aina ollut. Hän tuli joka päivä kello 13 huoneeseen, jossa me kahden kesken aterioimme isän karttapöydän ääressä. Ja sinne toi sitten keittiöltä tarjoilija eväät korissa, Heiris toteaa, mutta onneksi kuitenkin ruokaryypyt olivat mukana. Eli tällainen oli tunnelma. Ja poliittiselle johdolle Mannerheim joutui ilmoittamaan, kun ylipäällikkö näin toteaa. Ja niinpä kehotti sitten hankkimaan nopeasti aselevon ja Neuvostoliitolla lähetettiin viesti, Suomi on valmis luopumaan sodasta ja katkaisemaan suhteen Saksaan, kysyttiin rauhan ehtoja. Ja sieltä tuli seuraavana päivänä vastaus, tarvitaan ensin kirjallinen ilmoitus antautumisesta. No samanaan aikaan tuli Hitlerin lähettämänä ulkoministeri Ribbentrop ja sitten parin päivän sitkeiden neuvottelujen jälkeen presidentti Ryti lähetti Hitlerille kirjeen, jossa hän sitoutui sodan jatkamiseen Saksan kanssa. Valtioneuvosto hyväksyi tuon kirjeen sisällön, että se oli aivan virallinen asiakirja. Heiriks ja Erfurt pitivät jatkuvasti tuossa vaiheessa yhteyttä. Erfurt toimitti aseistusta ja joukkoja Suomelle avuksi. Ja samalla he keskustelivat siitä, että Viipurin linjan pitäminen saattaa olla epätodennäköistä, mutta sitä alkaa sitten paremmat maastot, johon hyökkäys voidaan pysäyttää. Ja samalla Erfurt mielenkiintoisesti kirjasi
Henriksen toteamuksen, että myöhempi historian tutkimus tulee kenties moittimaan meitä siitä, että me silloin, kun saksalaiset luopivat Pähkinänlinnasta, siis Laatokan rannasta, heti vetäytyneet Itä-Karjalasta syvärin pitkälle eteentyneisestä asemista ja maaselän linjalta. Eli kyllä he totesivat, että tämä riskinotto Itä-Karjalan pitämisellä oli uhkaamassa koko Suomen puolustusta. Hyökkäys pysäytettiin sitten loppujen lopuksi Viipurin antautumisen, taikka Viipurin luovutuksen jälkeen 20. päivä, niin Viipurin pohjoispuoliselle linjalle. Siellä käytiin hyvin suuret taistelut ja Saksan aseapu, erityisesti lentoisesta Kulmain lähettäminen Suomeen, olivat tässä kyllä erittäin tärkeitä. Hitler vastasi Rytin kirjeeseen toteamalla, että hän pitää nyt Suomea edelleen Saksan liittolaisena ja yhdessä torjumme bolshevismin uhkaa. Eli Hitler piti tätä selkeästi valtiosopimuksena. Aseapu sen ohella, että juuri viime hetkellä Itä-Karjalasta ehdettiin siirtämään riittävästi joukkoja Karjalan kannakselle, auttoi sitten hyökkäyksen pysäyttämiseen. Toisaalta Saksa joutui vetäytymään Baltiassa. 22. päivä kesäkuuta oli jo alkanut puna-armeijan suurhyökkäys, joka eteni muutamassa viikossa Riian lahdelle ja Varsovan edustalle. Suomessa todettiin, että Saksa on nyt kyllä häviämässä sodan ja pitää nopeasti päästä siitä eroon. Presidentti Ryti anoi eroa ja Mannerheim määrättiin lailla hänen seuraajaksi. Tässä Mannerheim 4.8. tarkastaa kunniakomppanian, joka on kyllä aika nuhjuisen näköinen, eli sotaa oli kyllä jo käyty. Aselepo saatiin aikaan 5. päivä syyskuuta, ja tässä aselepo-valtuuskunnassa, joka lähti Moskovaan, siinä oli pääministeri Haxell, puolustusministeri Walden ja sitten kenraali Heiriks ja kenraali Enkel. Heiriksillä oli siinä hyvin tärkeä tehtävä. Ja välirauhansopimuksen teon jälkeen Mannerheim tapasi Paasikiven, jolle hän sanoi Paasikiven päiväkirjan mukaan, sopimuksessa ei puhuta kapitulaatiosta, antautumisesta, mutta todellisuudessa välirauha on kapitulaatio. Emme voi puolustaa itseemme. Ja tämä johtui erityisesti siitä, että hän piti Parkkalan alueen luovuttamista tukikohdaksi niin vaikeana. Seurasi Lapin sota ja siinä erityisesti Mannerheimin määrätietoinen ryhtyminen johtamaan sotatoimia saksalaisia vastaan, eli asevelisuhteet eivät enää siinä mitään painaneet. Maihin nousu Tornioon 1. joulukuuta aiheutti sitten myös Saksan puolelta kostotoimenpiteitä. Ja tässä vaiheessa myös poliittinen päätöksenteko oli hyvin tärkeässä vaiheessa. Mannerheim ilmoitti Paasikivelle tammikuussa laatineensa sopimusluonnoksen Neuvostoliitolle käyttäen mallina Tšekkoslovakian ja Neuvostoliiton välistä sopimusta. Ja siinä oli sitten pääkohtana se, että ei liitytä toista vastaan mihinkään liittokuntiin eikä sekaannuta toisen sisäisiin asioihin. Ja jos Suomi joutuu hyökkäyksen kohteeksi, niin se tarvittaessa hyökkäys torjutaan Neuvostoliiton kanssa. Mannerheim laati jopa omakätisesti sopimusluonnoksen, mutta sitä ei otettu sitten käsittelyyn, koska Stalin piti ensin vaatimuksena saada aikaan rauhansopimus. Taustalla oli se, että liittoutuneet vielä jatkoivat sotaa toukokuun alkupuolelle asti. Suomi jäi sivuun tapahtumista. Jaltan kokouksessa nämä niin sanotut kolme suurta totesivat, että Suomen asia on jo hoidettu. Toisaalta Suomessa oli erittäin vaikea sotasyyllisyys oikeudenkäynti valmisteltavana. Ja siinä, vaikka Mannerheim oli saanut Moskovasta jo vihjeet, että häntä ei tulla syyttämään, niin oli vaara, että Mannerheim joutuu myös vastuuseen sodan aloittamista kesällä 1941. Ja sitä varten hallitus kehotti häntä menemään ulkomaille ja hän meni Portugaliin, palasi sieltä vasta tammikuun alussa, kun sotasyyllisyysoikeudenkäynti oli jo melkein ohi. Ja
oli sitten lopun aikaa sairaslomalla ja maaliskuun alussa erosi tasavallan presidentin tehtävistä. Mannerheim väistyi 46 maaliskuun jälkeen aika lailla täydellisesti sivuun. Hän ei osallistunut juuri mihinkään tapahtumiin, tilaisuuksiin. Ja sitten hän kuitenkin piti yhteyksiä kenraali Heiriksiin, joka avusti häntä muun muassa sotasyyllisyysoikeudenkäynnin eräissä vaiheissa niissä kuulusteluissa ja lausunnon antamisissa. Sitten Mannerheim ryhtyi tekemään muistelmiaan ja otti ensiksi Heiriksin siihen avuksi. Heiriks oli muutaman kuukauden, eversti Paasonen sitten oli pääosan aikaa siinä apuna. Mannerheim hankki itsellensä Kirkniemestä kartanon ja tässä kesällä 1946 Mannerheim ja Heiriks istuvat kartanon rappusilla. En puutu enää niihin vaiheisiin, mitä Heiriks teki sitten presidentti Paasikiven apuna, muun muassa YA-sopimusneuvotteluissa. Totean, että Mannerheim ja Heiriks toimivat koko sodan ajan tiiviissä yhteistyössä. Heiriks oli ehdottomasti Mannerheimin luottokenraali, jota Mannerheim käytti tärkeisiin tehtäviin, erityisesti yhteydenpitoon Saksaan, mutta ne olivat niin salaisia, että hyvin vähän on tiedetty niistä. Vasta tässä kirjassa Mannerheim ja Heiriks, marsalkka ja hänen kenraalinsa, olen pyrkinyt selvittämään myöskin näitä salassa pidettyjä asioita. Enää ei ole tarvetta käydä jatkuvasti sotasyyllisyysoikeudenkäyntiä, että voidaan kyllä mielestäni jo aivan vapaasti tutkia ja käsitellä myöskin hyvin arkaluontoista Suomen ja Saksan yhteistoimintaa jatkosodan aikana. Ja niinpä päätän tämän esityksen toteamukseen, että monista kriiseistä ja eräistä epäonnistumista huolimatta Mannerheim ja Heiriks muodostivat jatkosodan aikana hyvin tehokkaan työparin. Kiitoksia.